talon ullakolla 3. kerroksessa oli sisäkön ja apulaisemännän asunnot. Siellä on museon henkilökunnan tiloja tällä hetkellä. Ja tuossa sivurakennuksen päädyssä on asuntoja 2. Tällä hetkellä ainoastaan 1 asunto, siitä on väliseen otettu pois, mutta tuossa kun näkyy tuossa noin 2 ovea tuossa yläkerrassa, niin siinä oli sitten emännän ja talonmiehen asuntojen ovet. Alakerrassa on saunan huone. Toi talo on 1914 vuonna valmistunut, toi sivurakennus. 10 vuotta huvilan valmistumisen jälkeen. Toi on 100 vuotta vanha rakennus. Tuo on jugendtyylinen vila. Se on Jörgen Nissen-nimisen kauppiaan rakennustama. Eli ei suinkaan ollut mikään presidentin virka-asunto silloin 100 vuotta sitten tietenkään. Et Suomihan oli Venäjän tsaarin vallan alaisena. Tämä oli ihan yksityinen porvariskuti. 1924 ton nosti Amos Anderson, joka oli varakas liikemies. Hän omisti sen vuoteen 1940 asti. Silloin hän lahjoitti sen Suomen valtiolle nimenomaan sillä ehdolla, että sitä käytettäisiin tasavallan presidentin virka-asuntona. Tämä liittyy siihen, että Anderson tunsi hyvin Kyösti Kallion, joka oli silloin vuonna 30-luvulla tasavallan presidenttinä. Kallio oli kuitenkin eronnut lahjoitustavasta.